Asmo Maanselkä, mitä kristillisdemokraatit ennen kaikkea ajavat näissä kunnallisvaaleissa? Kristillisdemokraatit painottaa sitä, että kuntiin on saatava inhimillisempi ote. Se tarkoittaa sitä, että erityisesti vanhuspalvelut on saatava kuntoon, semmoisen kuntoon, että vanhenemista ei tarvitse pelätä. Me halutaan panostaa omaishoitajien asiaan. Ylipäätään tämä koko sote-hässäkkä niin tulee rakentaa sillä tavalla, että se ei tavallaan valikoi asiakkaitaan, vaan mennään sinne heikompien ehdoilla. Ja toinen asia, meille tärkeä asia on perheet ja lapsiperheet. Ja se on tärkeää, että me panostamme kotihoitoon. Kotihoitojen kuntalisistä pidetään huolta ja sitä kautta perheet saa enemmän valinnanvapautta ja mahdollisuuksia suunnitella elämäänsä ja päätöksentekoa sitten perheissä. Ja tietysti tärkeä on koulutusasiat myöskin, ja siihen voi sanoa, että suvivirsi soikoon meidän kouluissamme myös tulevaisuudessa. Entä kuinka kristillisdemokraattien poliittinen ohjelma ottaa Keuruun huomioon? Keuruuhan on oikein vireä ja hyvä paikkakunta. Täällä on itsekin käynyt varusmiespalveluksen aikoinaan ja tiedän ja tunnen hyvin nämä seudut. Ja Keuruulla, niin kuin missä muuallakin, niin ihmiset tarvitsee sitä kunnan tukea esimerkiksi lapsiperheille. Täällä kuntalisät on säilytettävä, niitä on nostettava siten, että perheillä on sitä valinnanvapautta. On huolehdittava siitä, että vanhuksista pidetään hyvää huolta ja panostetaan siihen, että kaikilla on täällä hyvä elää ja asua. Ja kouluissa edelleenkin suvivirsi soikoon. Jos minun lääkärini määrää, että minulla on huono selkäranka ja päättää, että minä tarvitsen uuden selkärangan, niin Asmo, teetkö vaalilupauksesi mukaisesti ja annat minulle selkärankaa? Kyllä, selkärankaa Maanselästä, sitä tarvitaan. Itse olen ehdokkaana Helsingissä, eli tavallaan Keuruullaan ehkä ei tarvitse sieltä käsin, mutta jos teillä on lapsia, lapsenlapsia, sitten sukulaisia Helsingissä, niin pystytte sieltä äänestämään meikäläistä. Selkärankaa Maanselästä, Helsinki 552. Kiitämme haastattelusta.